Tänään säädetään pyöränvaihteet kohdalla. Morista. Moni teistä on kysynyt neuvoa vaihteiden säätämiseen, eli ongelmana on se, että ne vaihteet ei mene kunnolla sisään tai jää raplattaa ja ronksuu ja voi olla, että kaikki rattaat ei tule käyttöön ollenkaan. Käydään se prosessi tänään lävitte tällä mun Cyclocrossarilla, jossa on siis Shimano 105 mekaaniset vaihteet. Jos sulla on maastopyörän vaihteet tai muuta, niin ei hätää. Se periaate on näissä kaikissa mekaanisissa sama. Eli tänään me perehdytään tuohon takavaihtajaan. Etuvaihtaja, jos sulla pyörässä sellainen ylipäätään on, niin se on aika simppeli ja looginen laitos ja harvoin siitä mitään ongelmaa tuleekaan, vaan ne ongelmat nimenomaan tulee tuolta takavaihtajasta. Mutta jotta tämä säätö ylipäätään voi tepsiä siihen sun ongelmaan, niin perusasiat pitää olla kunnossa. Ensinnäkin sen tietysti täytyy olla ehjä sen vaihtajan ja vaihtajan korvakkeen suora. Tässä pyörässä tuo kirkkaan sininen osa on se vaihtajan korvake siinä rungon ja vaihtajan välissä, jonka funktio on se, että jos se saa iskua se vaihtaja, niin se korvake antaa periksi, ettei esimerkiksi lähde runko vääntymään. Eli sen pitää olla suora. Sen näkee kyllä ihan silmämääräisestikin useimmiten, että onko se vääntynyt vai ei. Jos se on vääntynyt, sä et saa sitä säätämällä pelaamaan sitä vaihteistoa. Toinen pointti on se, että vaijerin pitää olla ehjä ja hyvin luistaa kuoressaan. Muuten se vaihtajan vastajousi ei pysty tekemään sitä työtänsä, jos se vaijeri pistää hanttiin. Usein lisäksi, jos sulla on semmoinen pyörä, joka on hyvin pysynyt säädöissä ja yhtäkkiä ne vaihteet lähtee menee pois säädöstä, niin se on useimmiten merkki siitä, että se vaihtajan vaijeri on juuri katkeamassa. Se on lähtenyt venymään, eli siellä on jo säikeitä poikki ja se vaijeri venyy vähän ennen just kun se katkee. Eli se on yksi mahdollinen ongelmakohta. Kolmas on sitten tietysti se, että sulla on niin kulunut vaihteisto, että sitä ei säätämälläkään saa enää pelaamaan. Eli sitten kun ne rattaat ja ketjut lähtee kulumaan liikaa, niin ne ei ole enää sen malliset, kun ne on suunniteltu. Ja sitten esimerkiksi ne pienet hampaat sillä rattaiden kylissä, jotka ohjaa sitä ketjua siinä vaihtamisessa, että koska se hyppää seuraavalle, niin ne kun pyöristyy liikaa, niin sitten se vaihteisto ei enää pelaakaan. Takavaihtajassa on oikeastaan 4 kohtaa, mitkä tähän säätöihin liittyy. Eli ensinnäkin on tämä vaijerin sisäänvienti, jossa on tämä kierrettävä vaijerin kireyden säätö. Sitten löytyy niin sanotut rajoiteruuvit, jotka rajoittaa tämän vaihtajan ääriasentoja. Ja 4. sitten tämä niin sanottu base screw, eli tämä ruuvi, joka kiristää tätä vastajousta, joka vaikuttaa tähän vaihtajan asentoon. Tämä vaijerin kireyden säätö muuten saattaa olla myöskin siellä kahvan päässä, esimerkiksi jossain maasto-osasarjoissa. Samanlainen kieritettävä barrel adjuster, kun tuossa oli tuossa vaihtajan päässä sitä vaijeria. Samaa virkaa hoitaa, eli säätää sitä vaijerin kireyttä. Vaijerin kireyden säätö on itse asiassa se toimenpide, jolla ne useimmiten ne ongelmat selviää. Harvoin siinä on mistään muusta kyse. Tämä muuten voi tulla vastaan ihan uudessakin pyörässä sen takia, että kun ne vaijerit on uudet, niin vaikka ne päätyholkit ei välttämättä istukaan siihen vaijerin kuoreen ja siihen pyörän runkoon ihan vielä kunnolla ennen kuin niitä käyttää ja vaijeri kiristyy, niin sitten se vasta hakee sen paikansa ja saattaa olla, että silloin se vaihde menee pois säädöstä, mutta silloin ei kannata lähteä ihan alusta asti sitä hommaa tekemään, vaan pienin muutoksin. Yleensä siis vaijeria hitusen kiristämällä, niin se homma selviää. Mutta jos ne vaihteet on vallan hukassa, niin käydään nyt lävitte kaikki nämä 4 kohtaa, mitä ne oikeasti tekee, vaikka yleensä sä selviät sillä vaijerin kiristämisellä. Lähdetään liikkeelle sillä, että siirretään vaihde täältä edestä isoimmalle rattaalle. Jos sulla on 3 rattaan systeemi, niin sitten keskimmäiselle. Ja takaa pienimmälle. Tarkistetaan ensin se rajoitinruuvin asema, että silloin kun tämä vaihtaja on täällä ihan ulkona, niin se tosiaan nojaa siihen ruuviin, eikä se ole tämän vaijerin varassa. Eli löysytetään tätä vaihtajan vaijeria kertomalla tätä siis tällä päästä katsellen niin kuin myötäpäivään, eli ikään kuin ruuvia kierrettäisiin kiinni, niin silloinhan tämä vaijeri löystyy. Eli kun tämä on löysä, niin silloin tämä vaihtaja on tavallaan niin kuin sen ruuvin varassa. Ja se ruuvi on sitä varten, että tämä ketju ei putoa täältä tänne rattaan ja rungon väliin ja kiilaudu sinne. Eli se on se rajoitinruuvin virka. Ja jos se ketju on joko putoamassa tänne rungon puolelle tai raplattaa seuraavaa ratasta vasten, niin silloin täältä H-säätöruuvilla sitä asemaa säädetään.
Mutta se on tärkeää, että se nojaa siihen ruuviin eikä ole tosiaan tuon vaijerin varassa. Katsotaan sitten toi toinen L-ruuvi, joka sitten rajoittaa täällä toisessa päässä sitä vaihtajan liikettä, niin kun me ollaan saatu ensin tuo indeksointi kohdalle. Kun me lähdetään sitä indeksointia tekemään, eli tuota vaijerin kireyttä säätää, niin ensin pitää varmistaa, että täällä kahvassa ei ole ensimmäistäkään naksua enää jäljellä, vaan että se vaijeri on varmasti sieltä kaikki tullut ulos. Ja kun me äsken sitä monta kierrosta löystytettiin, niin meidän täytyy nyt varmaan ensin pari kierrosta ottaa takaisin. Ja sitten vaan lähdetään kokeilemaan, eli pistetään täältä vaihtajasta yksi naksu. Nouseeko ketju? Ei nouse. Painetaan vaihtaja takaisin ja kiristetään tätä. Sitä saa aika tässä vaiheessa, kun haetaan sitä paikkaa, niin aika reiluinkin lisäyksin pistää. Nyt raplottaa, mutta ei nouse vieläkään. Muista aina pistää sitten tuon vaihteen takaisin. Entäs seuraava? No niin, nyt lähti. Sitten kokeillaan toiseen suuntaan. Nyt ollaan aika lähellä. Eli ensimmäinen vaihde. Okei, vieläkin vaatii vähän kiristämistä, kun se ei nouse seuraavalle. Nyt kannattaa mennä jo 4. kierros kerrallaan, ettei se lähde enää hukkuun, kun ollaan jo lähellä. Nyt menee aika hyvin. Eli vaijeria kiristetään niin kauan, kun se ketju pomppaa tuohon seuraavalle silloin, kun me vipua painetaan. Ja sitten kun me ollaan saatu ensimmäinen kohdalla, niin sitten lähdetään varmistamaan, että päteekö tämä sama säätö nyt sitten kaikkiin rattaisiin. Eli vaikka se tuossa pienemmällä rattaalla toimii, niin se saattaa sitten siellä keskellä pakkaa ruveta oireileen. Eli nyt hyvin pienillä muutoksilla 4. kierros kerrallaan korkeintaan muutella sitä setupia ja hakea sen kohdan, milloin se ketju pomppaa kaikista pykälistä molempiin suuntiin oikein. Ja jos et saa näillä konsteilla sitä pelaamaan, niin silloin siinä vaihteistossa on jotain vikaa. Se on liian kulunut, tai se on liian paskanen, tai vaieri on liian likainen, se ei luista anna sieltä myöten sitä mukaan, kun toi vaihtajan jousi tekee työtänsä. Jokin tämmöinen perustavaa laatua oleva juttu siinä silloin on. Muuten sen saat kyllä tällä konstilla pelaamaan. Sitten kun ketju siirtyy molempiin suuntiin sujuvasti ja eikä jää raplattaa, niin sitten katsotaan vielä se toinen rajoiteruuvi. Eli vaihdetaan edestä pienemmälle rattaalle ja viedään tää tänne isoimmalle, jos menee. Jos se rajoiteruuvi on oikein, niin silloinhan se menee. Eli oikeastaan tässä on tärkeintä tarkistaa se, että vaikka mä painasin kahvasta lisää, yrittäisin kiristää vaijeria, niin tää ei enää liiku yhtään mihinkään tää vaihtaja, koska sen pitää nojata siihen rajoiteruuviin. Eli sama kun mä yritän tästä peukalolla painaa, niin se vaihtaja ei saa mennä ylitte. Koska sitten jos se hyppää tuosta viimeisen rattaan ylite tuonne pinnojen väliin, niin sitten siinä voi mennä koko kiekko rikki. Se siis säädetään tästä sillä L merkityllä ruuvilla, tarkoittaa L niin kuin low, eli arvovälitys. Silloin kun ollaan tuolla isolla rattaalla, H-ruuvi sääti tätä ulkoreunaa. Eli niin pienellä kuin isollakin rattaalla, kummassakin reunassa sen vaihtajan aseman pitää nojata siihen rajoitinruuviin. Se ei saa olla siitä vaijerin kireydestäkin. Ja kun nämä meidän vaihteet on nyt sitten, että edestä pieni takaa iso, niin tsekataan samalla tämä B-ruuvi. Eli tämä B niin kuin body määrää sen, missä asennossa tämä vaihtajan runko asuu. Eli siellä on vastajousi, jota vastaan tämä ruuvi kiertää ja tästä menee eri asentoon sen mukaan.
Eli se säätää käytännössä tätä väliä, mikä on tämän rissapyörän piikin ja tämän isoimman rattaan piikin välissä. Sen pitäisi olla noin 6 milliä, 5-6 milliä yleensä näissä Shimanoissa. Sitä luokkaa se nyt näyttää olevan, voi olla millin 2 enempikin. Jos ne vaihteet pelaa, niin tuohon B-ruuviin ei kannata koskea ollenkaan, mutta tiedättehän mitä varten se on. Ja tässä olikin meidän tipraukset tänään. Kiitos kun katselit ja pistä vaikka peukku ylös, jos tykkäsit, että tämä valaisi asiaa. Nähdään taas ensi viikolla. Moi moi! Jos ei puhu sitä mihinkä suuntaan pitää milloinkin kiertää, niin mä itse ajattelen sen niin kuin pulttina tämän, että kun mä kierrän sitä vastapäivään, niin se tavallaan aukeaa, jolloin se kiristää tätä. Ja kun mä kierrän sitä myötäpäivään, niin se tavallaan painuu tonne sisään, eli löysyttää ruuvia. Muistisääntö se on sekin.